cara, tava ali só. No niin, hei. Olihan tää tämmönen vitsi homma kuin tää stompa. Mutta ihan hemmetin hyvä vitsi. Alunperinhän tää lähti ajatuksesta, että pelaisi jollain ympärikäännetyllä muoviämpärillä. Mutta ei, kun päätin nostaa oikein. No menihän siinä sitten melkein kuukausi, että tää saapui. Kiitos Brexiti ja Saksan tulli. Ensin meinasin, että mä irrottelen nämä kaikki osat ja lajittelen ne laatikoihin. Mutta siinä ei ollut mitään järkeä. Helpoin ratkaisu oli sitten vaan seurata ohjeita ja aloittaa sitten rungon rakentamisesta. Että kun osat oli leikattu, niin ei muuta kuin kasaan. Kas tälleen. Eli nyt oltiin kirjaimellisesti siinä tilanteessa, että mulla oli se harmaa muoviämpäri. Vaikka kyseessä oli projektin isoin kokonainen osa, niin oli tuo pienin osa koko projektia. Jäljellä oli tykkikäsi, moottorisaha, jalat, pää ja kaikki muut pienet osat. Ja niitä oli aivan hirveä määrä. Ja tähän väliin varmaan kuuluu sanoa, että paina sitä tykkää-nappia, jätä kommenttia, jaa kavereille. En mä tiedä, mä oon uusi tässä hommassa. Mutta mitä mä höpöttämään? Kattokaa timelapse. Ja semmonen huomio tähän väliin, että unohdin ihan täysin kuvata, kun kasasin tämän moottorisahakäden. Mutta siinä se nyt on jo. Tältä se näyttää.
No niin, ja nyt on päästy siihen pisteeseen, missä kaikki isommat osat on nyt kasattu. Olen tässä teippaillut nämä palaset valmiiksi pohjamaalausta varten, ettei tule sitten liimapintojen kanssa mitään ongelmia. Ja itse tykkään maalata nämä osat tälleen erikseen. Pääsee paremmin niiden ympärille ja pääsee kaivaan sieltä ne kaikki pienet yksityiskohdat. No mutta eipä tässä muuta. Lähdetäänpäs pohjamaalaamaan. Mulla on pohjamaalausta varten tämmönen laatikko, mistä menee imuputki sitten tonne alle. Imee sen maalipölyn. Koska siellä on tuo perusilmastoinnin tuuletin, niin pitää varautua tämmöisellä palosammuttin suihkeella, että jos se sitten sitä kuivaa maalipölyä sinne sähkölaitteisiin imasee. Ja tässä nämä olisi kaikki sitten maalattuna. Ja laitoin sitten tuohon vielä tuommoisen pikku marine antaa osviittaa noista mittasuhteista, että aika isossa kokoluokassa mennään. Jatketaan näiden maalaamista ensi videossa. Ja siinä videossa voisinkin sitten vastailla vaikka johonkin kysymyksiin, jos semmosia tulee. Että ei muuta kuin ensi viikkoa ja tykkää ja kommentoi ja pistä kanava tilaukseen. Kiitos kun katsoit tämän videon.